You get tosi many. Oh, go ahead, notice that. Again. Right where I thought. Our carrier's down. Spike down, B. Vito. Ahí está, ahora. One enemy remaining. Mistä? Se on siellä boathouseissa. Joo, mä tiedän. Niin, no sieltä se on ampu. Ai saatana, mä melkein kuoli siellä shock dartteen. Jep. Never show weakness. Ever. Never show weakness. Ever. Hei, Xion. Hei. Xion oli tänään töissä. Ai vapu. Joo. Hyvä. Nyt se tuo mulle lelu. Time to jump. Big teleport. Cutting through. Aha. Spike carrier's down. What so the heck? Miten toi toka muka asu? Mä oon sen seinän läpi. Aa, seconds left. Last player standing. Tule. Ai saatana, mä osuin siihen. Mä osuin siihen vittu sen paskan läpi johonkin seinän kautta. 125 damagea nimittäin. Se oli granaatti. Miten mä tein sitä 25, kun mä tein 25 damagea granaatille ja vittu 101 damagea tekee Marshall? Silloin se on 126, mitä saatanaa? I don't know. Peli kusettaa. Kus kus. Kiss kiss fall in love. Sulla on sit pommi. Ai saata, mä olin 101. Mulla ei ollut kilpeä. Joo, käy ottaa vaan. I got spike. Last player standing. Voi kikkels. Aha, chamber ei kuollu. Don't stop fighting. You must keep going, even if it's the only one. Joo, joo. En kyllä näytä hyvältä. Mikä? Meidän rahatilanne. Me saadaan 3 asetta tai 2,5 asetta. Miks tää näyttää täältä? En mä vittu sit halu vittu ostaa vittu Phantomia. Ei saatana, niillä saattaa kyllä olla oppi.
Ei ole. Oho! Mikin tuli toi Valorantin paska mun eteen? Voi! Temperi osuu muuhun 101. Ai saada, miten sä tiedät, mä olin tossa? Aa, se on se. Joo, ihan hyvä. Älä kiske se chamberi. Lataa taas. Tee mitään pushaa siellä chamberiin. Nyt pushaa siellä pommia. Nice. Vittuu täältä. Ei se. Okei, kyllä se ehti. Reload your mags and let's get back out there. Ai kyllä mä osuin siellä granaatio. Hei, tosi kiva. Vittu 119 joru, 100 chamberi ja sit 189 sovaa. Eikö sä saanut sitä chamber tappoa? Enkä sitä joru tappoa. No, vittu. Sait sen sova tapon. No sentää, sitä mä osuin päähän. Mä oon lelu siinä. Mä oon vittu ketään päähän. Nättiis. Mä kuvaan vaatteille. Mä tän pommi tähän. Joo. Ai tyhjä. Joru, nice. Remaining. Se tulee tästä se sova. Last player standing. Mitä vittua se meni kyykkyyn? Mä tein siihen granaatiin 130 damagea. Voi vittu, jos mä olisin tiennyt ton. Aa, voi pylly perse. Miten se ei osunut se niinku edes kertaakaan? Toi joru. Miks se menee sit pussaan, jos se ei osaa vittu pussaa, saatana? En mä tiedä. Sai varmaan opin. Ehkä. Sillä oli kyllä aika kiireet etiä. No joo, mut... Onko se nyt sen jälkeen? Se varmaan ehtii sen jälkeen, sen 6 sekuntia. No joo, totta. Tunnolla on näköistä, oli 3 tyyppiä. Ne on molemmat tuo. Sama oli, joo. Molemmat siellä, voit mennä alle. Toi Primi kyllä jää vähän yksin. No se voi pitää ne busy. Mä katson mitä se tekee. Ja sit se... Siinä on se ongelma, että se Reini saattaa ehtiä tänne. Joo, Reini on tossa. Tulee varmaan sieltä ylhäältä. Aaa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 a
kuolema. Oi saatan. Älä kurkkaa enää, teillä on molemmilla. Okei, okay, näistä sulla on flash. Se kurkkaa. Kuole! Yes. Ihan vitun noo. Me oli kolme tyyppiä ampumassa sitä jorua. Ja me ei saada sitä hengiltä. Jaa. Mitä tää oli? 3-3. No joo. Okay. Ahaa. Tosi kiva. No jep. Mulla oli low game, lost connection. Tuu joo, hyvä.